Voi Duke! Duke! Keiti ei oo... Keiti suuttuu, kun näkee tän! Keiti... saa hepulin, kun näkee, miten sä oot tuonut koko paikan. No mut se on yksi vaasi vaan. Niinkö, Duke? Yksi vai? Oh, mikä vahinko. Mitä sä teet? Wow, ai mitä mä teen? En mitään. Mä oon sepä pikku hauva. Keiti tietää, että mä ikinä tekis mitään tällaista. Voi ei! Wow! Wow! Tällaista jälkeen voi tehdä vaan vaarallinen kulkukoira, joka ei oo oppinut luottamaan keneenkään. Sä oot uusi koira. Ja hei Duke, miksi sä menit tekemään tän myös? Aion. Mitä? Puret mua? Teet musta selvää? Hienoa! Ootas kun Keiti saa tietää. Voi apua Keiti! Luoja kiitos sä tulit! Mä yritin estää mut! Toi on kajo! Nyt istu!